Noin, tässä on sitten lisäosia tuohon olkatappisarjaan. Eli tuossa on mannin adapteri, sitten on jatkopaloja. Niin tuolla käy noitten pidempikin olkatappien vaihto. Ja sitten on tuossa pitkät sivutangot tuohon olkatappiprassiin. Eli tosta tulee niin kun pidempi, niin pystyy sitten noin pitkät olkatapit myös vaihtamaan. Sitten tuossa on uusimpana näistä niin tommonen työkalu, millä saadaan erotettua kiinni juttuneet vanteet. Eli tuossa on työkalukoukut ja ketjut ja sitten adapterit vanteeseen ja sitten itse ulosvedin on tossa ja tossa on vielä puolen tuuman jatko, niin ei tarvi olla kuin pulttipyssy homman tekemiseen. Ja sitten täällä on vähän tuotetietoa tulee mukana ja ja sitten sarjahan käy 22,5, 19,5 ja 17,5 tuuman vanteita. Ja toimitetaan tommosessa hyvässä solmuovissa, että se on helppo säilyttää, siirtää. Ja työhön menee ehkä semmonen 10 minuuttia asennus ja työkaluasennus paikalleen ja vanteen erotukseen. Ja sitten tästäkin on Toolsin sivulta löytyy hyvin tiedot ja käyttövideo ja hinta. Ja sitten tossa on yksi lisäosa juttu on telatappien vaihto. Eli näillä lisäosilla saadaan tuosta olkatappisarjasta telatapin vaihtotyökalu. Ja näillä sitten saadaan työ tehtyä silleen, että yksi asentaja pystyy tekemään tapin erotuksen ja kiinnityksen noin 15 minuutissa. Ja painavin osa, mikä on yksittäinen osa, niin on toi 45 tonnin sylinteri. Et kohtuu kevyttä hommaa ja nopea.